Työllisyystilanne Suomen maassa on tällä hetkellä sangen heikko. Tilastokeskuksen mukaan viime marraskuussa työttömiä oli peräti 26 000 enemmän kuin samaan aikaan edellisvuonna. Avoimia työpaikkoja oli viime syksynä tarjolla liki 17 000 kappaletta vähemmän kuin edellisenä vuonna samaan aikaan. Edes korkeakoulututkinto ei takaa työllistymistä. Liki 18 000 ylemmän korkeakoulututkinnon suorittajaa on tällä hetkellä kortistossa. Korkeakoulutetut muodostavat noin 16% osuuden työttömistä työnhakijoista. Mitä minun pitäisi opiskella? Kannattaako alanvaihto? Onko missään enää mitään järkeä? Pyydämme välttämään paniikkia. Tällä videolla Humanistihubin asiantuntijat vastaavat näihin kysymyksiin. Maisteri Gröger, mitä alanvalinnassa tulisi ottaa huomioon? Ensimmäiseksi kannattaa selvittää alan työllisyysnäkymät ja palkkataso. Ai niin kuin miksi? Koska aika on rajallinen resurssi. On hyvä selvittää, mikä itselle realistinen vaihtoehto tuottaa eniten hyötyä suhteessa käytettyyn aikaan. Mitä tarkoitamme itselle realistisella vaihtoehdolla? Tässä esimerkki psykologian hakijamääristä ja aloituspaikoista. Jos huomaat jääväsi varasijalle 1000, kannattaa miettiä, onko järkevää hakata päätä seinään vai sopeuttaa omia tavoitteita. Kuten jo J.K. Paasikivi sanoi, tosiasioiden tunnustaminen on viisauden alku. Mutta entäs se hyöty? Lähestytään tätä valintojen maailmaa esimerkin kautta. Raide 1. Opiskele 7 vuotta sanskritin kieltä yliopistossa, valmistu filosofian maisteriksi, jää työttömäksi. Raide 2. Opiskele veturin kuljettajaksi 7,5 kuukaudessa, pääse kohtuullisen hyväpalkkaisiin töihin ja pääse ajamaan ihka oikeita vetureita työksisi. Kumman raiteen valitset? I like trains. Mutta entä jos sanskrit on intohimoni? Elämää ei voi rakentaa intohimon varaan, ellei se elätä. Mutta kai nyt intohimolla on silti jotain merkitystä. En mä jaksaisi opiskella sellaista alaa, joka ei kiinnosta mua. No nyt sinä oot kuule asia ytimessä. Nimittäin meillä on Suomessa sellainen systeemi kuin ensikertalaiskiintiö. Eli jos päädyt opiskelemaan sellaista alaa, joka ei kiinnostakaan sinua, ja päädyt lopettamaan opinnot, niin sitten sinä ootkin kusessa, koska seuraava opiskelupaikan saaminen ei ole niin helppoa. Oletetaan vahingon jo tapahtuneen, eli minun päätyneen opiskelemaan jotain alaa. Maisteri Järvinen, mitä minun tulisi tässä tilanteessa ottaa huomioon? Aivan ensimmäiseksi kannattaa tehdä suunnitelma siitä, mitä opinnoiltaan haluaa. Kannattaa esimerkiksi pohtia tulevaisuuden työnkuvaa ja valita opintoja sen perusteella. No entäs ihan konkreettisesti? Kuvitellaan, että opiskelen yliopistossa espanjan kieltä ja haluaisin isona myymään suomalaisen koneteollisuuden tuotteita latinalaiseen Amerikkaan. Suosittelisin sinulle ensinnäkin sivuaineeksi markkinoinnin opintoja. Kuitenkin, jotta voisit myydä koneita, sinun täytyy tietää myös koneista. Siis sinun kannattaisi myös opiskella esimerkiksi konetekniikkaa. Onko millään muulla kuin kurssivalinnoilla mitään väliä? No pelkästään nenämusteessa et pötki pitkälle. Yliopistossa on esimerkiksi mahdollisuus verkostoitumiseen. Voit osallistua ainejärjestötoimintaan, jonka avulla saat hyödyllisiä taitoja työelämää varten ja solmit kontakteja, joista voi olla sinulle hyötyä myöhemmässä elämässä. Lisäksi voit suorittaa opintojen aikana työharjoitteluita. Tämä on hyödyllistä siksi, että valmistumisen jälkeen työllistyminen on paljon helpompaa, kun CV:stä löytyy relevanttia kokemusta.
Entä jos pääsen Espanjan opinnoissani maisterivaiheeseen asti, mutta ala alkaa maistua puulta? Kannattaako minun purra hammasta ja suorittaa tutkinto loppuun asti? Sinun kannattaa selvittää mahdollisuus siirtohakuun, jos joku toinen ala kiinnostaa enemmän. Saatat olla myös hakukelpoinen johonkin toiseen maisteriohjelmaan. Alan vaihto lienee helpompaa opintojen aikana kuin niiden jälkeen. Tarkoittaako tämä, että minun ei kannatakaan tähdätä mahdollisimman nopeaan tutkinnon suorittamiseen? Juuri näin! Tervetuloa takaisin tänne Humanistihubin casting-sohvalle. Tuossa viimeisen osan päätteeksi jäättiin tällaiseen intressiristiriita-kysymykseen. Tultiin todenneeksi, että korkeakoulusta ei välttämättä kannata pyrkiä valmistumaan mahdollisimman nopeasti. Ja kuitenkin tämä on se viesti, mitä opiskelijalle aika pitkälti sanotaan. Niin tätä problematiikkaa voisin ensi alkuun vähän puida. Niin, tosiaan korkeakouluille, ainakin yliopistoille, yliopistojen laitoksille, tutkinto-ohjelmille maksetaan rahaa sen mukaan, minkä verran heiltä valmistuu opiskelijoita. Ja tuossa just todettiin, että se taas opiskelijan näkökulmasta ei välttämättä ole paras mahdollinen ratkaisu pyrkiä siihen mahdollisimman nopeeseen valmistumiseen. Jep, ehkä tässä voisi myös miettiä sitä rahoitusmallia, että onko järkeä siinä, että oppilaitokset saa rahoitusta valmistuneista tutkinnoista, että jotta se siitä koulutuksesta olisi hyötyä yhteiskunnalle, niin sehän tietysti tarkoittaisi sitä, että se opiskelija työllistyisi niiden opintojen jälkeen, niin sen takia mä ehdottaisin, että yliopistot sais rahoitusta siten, että miten nämä opiskelijat sitten työllistyy valmistumisen jälkeen. Jotain tuollaista kannattaisi varmaan pohtia, koska jos mietitään sitten sitäkin, minkälaista tarjontaa esimerkiksi yliopistoilla on, tai miksei ammattikorkeakouluillakin, että minkälaista koulutusta ne tarjoaa. Että ehkä pitäisi jonkunlaista keppiä ja porkkanaa tarjota myös sen suhteen, että ne heidän tarjoamat koulutukset myös johtaa siihen työllistymiseen tosiaan. Jos mietitään vaikka näitä humanistisia aloja, mistä meillä on vähän ollut tässä juttua, ehkä joku sanskritin kielen opiskelu mainittiin tuolla aiemmin tällaisena vähän niin kuin hatusta vedettynä esimerkkinä, niin varmaankin ollaan yhtä mieltä molemmat siitä, että tällaisella humanistisella koulutuksella on kyllä oma arvonsa ja ehkä myöhemmillä videoilla, jos nikseen tulee, niin tullaan enemmänkin sitä näyttämään, että mitä sellaisesta, mitä kaikkea sellaista voi saada, mutta tosiaan liika on liikaa. Että ei ole järkeä tarjota enempää opiskelupaikkoja joltain alalta kuin mitä se ala pystyy työllistämään ihmisiä. Joo, mulla on itsellä kanssa ollut samansuuntaisia ajatuksia, että vaikka nyt se voi kuulostaa, että sanskritin opiskelu olisi aika turhaa, niin ei se täysin turhaa ole missään nimessä, koska jos joku on vaikka todella innostunut siitä alasta, niin hän voi tehdä sillain
laadukasta tutkimusta ja sitä kautta hän sitten pystyy hyödyttämään yhteiskuntaa, että sillain, jos tässäkin voisi periaatteessa palata siihen rahoitukseen, että sitten jos mietitään näitä yliopistojen resursseja, niin niitäkin voisi sitten kohdentaa sillain, että oikeasti niille, jotka on hyviä, vaikka jossain sanskritissa, niin he sais sitten erityisesti sitä tukea. Nytkin näin. Ja ehkä mä jatkaisin tähän siitä, että jos on tosi niin kuin paljon näitä sanskritin opiskelijoita, niin sitten se vähän johtaa siihen, että se on se niin kuin tutkinnon arvo ei ole niin suuri enää. Että. Joo, tässä tullaan sellaiseen ajatukseen, mitä mä tuossa viime keväänä esitin tuossa aamulehdessäkin, että tämä tutkintojen ylituottaminen johtaa mitä ilmeisimmin just tuohon, että tutkinnot menettää sitä arvoa. Tässä on sekin hankaluus, että kun valmistuu paljon tai mitä nyt sanoisi ylipäätään, että otetaan paljon sisään opiskelijoita suhteessa hakijamäärään ja sitten pyritään siihen, että mahdollisimman suuri osa näistä myöskin valmistuu niin kuin maisteriksi asti, koska siitä se oppilaitos saa rahaa, niin mistä se työnantaja sitten voi tietää, että niin kuin, onko se tutkinto tavallaan osoitus mistään kovin kummosesta. Että sellainen, mikä on helppo saada, niin sitä ei sitten välttämättä pidetä yleensä hirveän. Niin no, jotenkin se ero sitten on tehtävän niiden hakijoiden välillä, että ehkä tämäkin sitten on johtanut siihen, että kun hakee jotain töitä, niin sitten kannattaa ehkä korostaa jotain omaa harrastuneisuutta. Näinpä joo. Jos tähän rupeaisi jotain ratkaisuja sitten miettimään, että miten tilannetta voitaisiin saada järkevämpään suuntaan, niin yksi mikä tulee mieleen on se, että ainakin yliopistojen osalta niin erotettaisiin kandidaatin tutkinto ja maisterin tutkinto toisistaan. Se lisäisi heti maisterin tutkinnon arvoa, että sinne pitäisi hakea erikseen. Ja toisaalta se ehkä antaisi myös vähän erilaisen vaikutelman sitten siitä, mitä se kandidaatin tutkinto on. Että jos meillä nykyään kandidaatin tutkinto ymmärretään vain välivaiheeksi kun opinnoissa, jotka tähtää siihen maisterin tutkintoon, niin silloin sitä ei välttämättä pidetä oikein onnistumisena, että jollain on kandinpaperit, jos hän ei ole sitä jatkanut maisterin-opintoihin. Ja tämä on outoa sinänsä, että Euroopassa yleensä ottaen kuitenkin tuntuu olevan niin, että sillä kandin tutkinnolla mennään jo töihin. Niin näinpä juuri, että ehkä tässä sitten tarvittaisiin jotain laajempaakin muokkaamista. Et sitähän on kuitenkin tutkittu, että kun on paljon sillain, että se ei oikein
toimi nyt tässä, että työnantajat kokee, että he ei saa sellaista soveltuvaa työvoimaa, että he niinku, sitä on tutkittu, että he niinku, ajattelee, että se ei korkeakouluista valmistuneet, niin he ei ole tarpeeksi päteviä siihen niin työtehtäviin. Että. Joo, tietysti tässä voisi sitten myös kysyä sinne työnantajien suuntaan, että voisiko myös sitten omaa suhtautumista jotenkin muuttaa lähinnä, että voitaisiko olla valmiimpia toisaalta perehdyttämään niitä kun koulun penkiltä tulevia uusia työntekijöitä, että tarviiko sitä palloa aina heittää toisaalta yhteiskunnalle vai voisiko myös työnantajalla olla joku vastuu siitä perehdyttämisestä sitten käytännön niin, no kyllähän se onhan työnantajalla tietysti mahdollisuus kouluttaa näitä työnhakijoita, mutta sitten täytyy ehkä ymmärtää, että aikakin on rajallinen resurssi, että onko sitten vaikka tässä yrityksessä niin resursseja kouluttaa näitä hakijoita, että kuitenkin pitää myös ymmärtää yrittäjän näkökulmaa, että työnantajan näkökulmaa, että heillehän olisi se tilanne tosi hyvä, jos se saisi jo sieltä koulun penkiltä suoraan valmiin huippuosaajan. Mutta toisaalta jos mä mietin omia kokemuksia, niin mä oon ollut esimerkiksi töissä kaupassa myyjänä, niin sitten en mä esim. Osannut heti käyttää vaikka jotain maksupäätettä, vaan se niin kuin piti opettaa mulle. Et mäkin lähdin aika nollasta, mutta kun kuitenkin nuoret on tosi fiksuja, kaikki työnhakijatkin on fiksuja, niin kuitenkin työnantajienkin kannattaisi luottaa vähän enemmän näihin työnhakijoihin, että kyllä he sitten niin kuin omaksuu ne asiat. Että kyllä mä sillä näkisin, että kyllä heilläkin on jokin vastuu tästä. Että he ei voi niin kuin sysätä sitä, että se on vaikka koulutusjärjestelmän vika, että ei tule osaavia työntekijöitä. Joo, vähän niin kuin kummallakin taholla olisi ehkä jotain tehtävää asian suhteen. Sitten, että minkälaista osaamista tarvitaan oikeasti. Mä oon puhuttu tässä paljon nyt korkeakoulutuksesta. Tietysti tuolla aiemmin tuli toi veturinkuljettaja esimerkki taas tällaisena yhtenä hatusta vedettynä esimerkkinä siitä, mitä muutakin voi elämällään tehdä, niin ehkä tällainen on sitten toinen asia, mitä haluaisin nostaa esille, että no puhuttiin tuossa jo siitä tutkintojen inflaatiosta. Tämä on sitä nykyistä koulutuspolitiikkaa Suomessa, että pyritään korkeakouluttamaan hyvin suuri osa ikäluokasta, niin mä vaan kysyisin, että kannattaako se ihan oikeasti, että meillä on kuitenkin aika iso osa työpaikoista taloudessa sitten sellaisia, johon ei vaadita korkeakoulututkintoa ja johon sitä vastoin tarvittaisiin joku ammatillinen tutkinto, tarvittaisiin kun ihan sitä käytännöllistä ammattiosaamista, mitä voi saada ammattikoulussa tai esimerkiksi oppisopimuskoulutuksena, niin tarvittaisiko me ehkä kuitenkin myös sellaisen koulutuksen jonkinlaista kasvojen kohotusta? No,
kyllä mä sanoisin, että tarvitaan, että kuitenkin tällaisia niin kuin, joidenkin nekin työt on tehtävä, mutta jotenkin sitten ajatellaan, että on hienoa, että jos vaikka sukuun tulee ylioppilas ja pääsee korkeakouluun, että se voi olla tämmöinen statuskysymyskin, että sitten kun ehkä vielä muutama sukupolvi sitten, niin se ei ollut niin yleistä, että hakeuduttiin korkeakouluun, mutta sitten ehkä voi sitten niin kuin jotenkin vanhemmat tai isovanhemmat ajatella, että se on hienoa, että sitten halutaan niin parempaa sille niin kuin, nykyiselle sukupolvelle sitten vähän nähdään sellaisena vähän niin kuin pettymyksen aiheena, jos sitten tekee erilaisia valintoja, että vaikka sitä ei pitäisi nähdä, että kuitenkin se on ihan hyväkin väylä työllistyä, jos vaikka menee peruskoulun jälkeen ammattikouluun ja hankkii jonkun ammatin itselleen. Ja juuri näin, ja pitäisi ehkä ottaa huomioon, että tällainen pelkästään jostain tutkinnossa tuleva status, niin se on vaan niin kuin statusta tällä lailla lainausmerkkeissä, että se on kupla, että sä nouse yhteiskunnassa mihinkään asemaan sillä, että sulla on joku paperi jostain koulusta, vaan kyllä ne, kun tosielämässä kuitenkin ne materiaaliset seikat puhuu enemmän, että jos sä suoritat jonkun ammatillisen tutkinnon, jolla sä pääset sellaisiin töihin, mistä sä saat rahaa, niin kyllä sun asema yhteiskunnassa on sen myötä parempi kuin sitä kautta, että sulla olisi vain joku paperi, mikä sanoo, että sä olet maisteri tai mikä hyvänsä, jos se ei kuitenkaan näy sitten sun tosiasiallisessa asemassa millään tavalla. Kyllä, ja nuorille erityisesti korostaisin sitä, että mitä nuorempana aloittaa tällaisen niin kuin oman elämän suunnittelun, niin sitä paremmin sulla menee, että sekin voi olla hyvä valinta, että menet johonkin ammatilliseen koulutukseen ja saat sitten jo täysikäisyyden kynnyksellä ammattipätevyyden ja alat tienaamaan rahaa ja sitten voit itsenäistyä ja aikuistua, että kuitenkin jos ollaan paljon puhuttu siitä, että nämä opiskelut kuitenkin sitten vie paljon aikaa, jos vaikka lähtee yliopistoon, että sitten se oman elämän aloitus voi vähän niin kuin siirtyä myöhempään ikään. Että sellaista asiaa ei voi nyt oikein varmaan väistää. Me varsinkin ihan videon alussa puhuttiin näistä työttömyyslukemista esimerkiksi. Vähän niin kuin se oli lähtökohtana koko tälle videolle, että huono työllisyystilanne, ja me on tässä nyt kerrottu ainakin joitain vinkkejä siihen, miten itseään voisi suojella niin huonolta tilanteelta, niin siitä me ei päästä yli eikä ympäri, että tällä hetkellä työttömiä on huomattavasti enemmän kuin avoimia työpaikkoja.
että jos joku saa jotain hyötyä näistä meidän vinkkeistä, niin se on niin kuin hyvä hänen kannaltaan, mutta se ei muuta sitä kokonaistilannetta mihinkään, vaan sitten joku toinen vaan häviää. Niin kuin näin se nollasummapeli toimii, että ehkä tämmöisenä no ei ainakaan loppukevennyksenä, mutta loppukaneettina voisi sitä asiaa sivuta, että tällä hetkellä se meidän elefantti huoneessa on kuitenkin tämä kun erittäin huono taloudellinen tilanne, ja jos sitä ei saada paremmalle mallille, niin sitten näistä on aika rajallisesti hyötyä näistä kaikista niin kuin pienimmistä korjauksista, kaikista mitä yksilö voi niin kuin omalla elämällä tehdä. Kyllä, että on siis ehdottomasti mahdollista, että tämäkin asia sitten korjaantuisi tulevaisuudessa, kun mikäli Suomen talous lähtisi jossain vaiheessa sitten kasvuun, että syntyisi enemmän työpaikkoja ja että onhan se nyt vaikea tilanne heijastunut vaikka että monet vaikka rakennusala on tällä hetkellä vaikeuksissa, että sitten kun tällaista niin kuin osaavaa työvoimaa joutuu työttömäksi, niin sehän heikentää niiden asemaa, jotka ei ole vielä saanut niin paljon kokemusta, eli se kilpailu töistä on todella hurjaa, että just tällä hetkellä se voi näyttää aika toivottomalta, että mitään ei oikein tehtävissä sen suhteen, että pääsisi töihin, mutta uskoisin, että toivoa kyllä on, että se nyt vaan ei ole ehkä niinku yksilön käsissä, että yksilönä on vaikea tehdä asialle mitään. Toki voi tietysti opiskella lisää, mutta sekään ei nyt valitettavasti takaa tässä maailmanajassa mitään. Että täytyy vaan uskoa siihen, että ajat jotenkin parantuisivat tulevaisuudessa. Joo, ja viesti tavallaan politiikan suuntaan on selvä, että jotain tarvitsisi tehdä. Niin. Kiitoksia seurasta. Minäkin kiitän. Minä onnellinen oon, kun se nuorin poika pääsi kortistoon.